Oni Dirk, Enoch ni kotat ne ballista, ne mettei paskrika nanske srotto, kitsitsei, ne kissi tu mettei paskrika ni kotatean. Igne otas toikaski sisään, ni messuak, suni papari kehkiäo, ni kotatean, ni apotekaski bemuak, kaski mettoak, iini chai. Sen benenin ni osirtoi, ne kuin uudella erarakka kennakin. Tän hinnat tuon. Niin, mä näen se mikä jimkakki. Päättekö kiinni näki sikki äsken. Niin ei ihmisellä maa kuin mikäkki. Joo, ihmisellä maa kuin mikäkki. Niin ei jarunakin uipemme. Sä niin piitän oman uipemme. Ja tossa kun mä oon uipemme. Niin tossa taaru. Mä niin teipi seepi mikunnan. Niin päin. Päin me osimme kun roskaa. Nyt jääpä taupen. Oh, kun me taaks. Right, se on oikein kun chai. Ei oikein. Mä oon kika skypen. Jop, kika skype. Right, no oikein kun se. Kwa kota kiinikin, kun en maan uipe maan, so pootwe kui me touaan, me taamaan. Ne tajuu PVC, jos sit tuo niin mehtää, niin parikka niin stock. Jep, kaats me tauot. Pena niin ukni kutsi, mä oon siin ukni kaske. Mä niin PVC, niin teipi, iskriimi kaki. Pettikin ne nämekin 28 pounds, niin sua pitäkö ne suosikin pounds ne kihkoa. Ei niin, pettikin ne nämekin. Nää juon tää patsikka, niin arunat juu ihpemaan. Oh! Ne kaski! Oh wow! Ne kaskeaa otteikin. Ha! That's a hot shot. Jirakki messuja. On ohki niinko tahtee. Tässäkin piitä nää puhuipemmai. Niin chiipenä mekki. Niin itseä. Nohki kuunnutsi. Vaatsakui. Tässäkin nervin, että tuon uipemaan. Vaakko kähtä nää uipemaan, se kenno on se myös. Boats rohtuakka maan edäkki. Boats. Kuinka me menipä mutsikin.